Heppodei! Täällä olisi taas Homojonne eli Utu Taival. Tervetuloa jälleen kerran tänne minun kanavalle, jossa olisi luvassa kaikenlaista jonneilua jonkunlaisessa määrin. Onhan teillä jo ES valmiina siinä. Tänään mä ajattelin haastella teille laneista, assuista ja jonneilusta, nyt kun assut on ollut käynnissä jo kohta 2 viikkoa. Mun on pakko aloittaa tää video ihan sellaisella järkyttävällä paljastuksella, että mä en oo koskaan ollut laneilla oman setupin kanssa. Mä en oo koskaan varsinaisesti osallistunut laneille ja lanittanut siellä ja pelannut omalla koneellani, vaan mäkin on ollut assuilla vaan 3 kertaa ja nekin kaikki ilman konetta. Ja 2 mä oon ollut talviassuilla vierailijana, josta ensimmäisellä kerralla mä olin 2019 erään yhteisen porukalla koko viikonlopun. Se meni vähän kehnosti tietyistä syistä, mutta olihan siellä ihan kivaakin toisinaan. Ja toisella kerralla mä olin sitten talviassuilla 2020 yhtenä päivänä vierailemassa ja lähinnä mä vaan siellä hengailin ihmisten kanssa. Ja mulla oli sateenkaarilippu viittani siellä, että jos näitte jonkun erittäin homon näköisen ihmisen siellä, niin that's me. Olette nähneet minut jo. Sitten mun viimeisin assui-kokemus on se, että mä olin Assembly Online 2020 tapahtumassa vapaaehtoisena. Mä olin editoimassa behind the scenes videoita ja yleisesti vaan jonneilin menemään siellä. Että silleen varsinaisesti mä en ole koskaan ollut yötä assuilla lanikansan parissa ja sellainen yleinen öinen tunnelma on täysin vieras asia mulle. Et kun mä en ole koskaan kasvanut peliyhteisössä, niin tää lanikulttuuri esimerkiksi on täysin vieras asia ja mulla ei ole ollut silleen pelaavia kavereita pienestä pitäen, joiden kanssa olisi voinut pelata ja lanittaa yhdessä. Eikä kyllä ollut konettakaan, millä olisi lanittanut. Ja mä tiedän assuista sen, että siellä on, ja laneista sen, että siellä on paljon jonneja. Ja että laneilla kuuluu valvoa ja pelata vuorokauden ympäri ja elää tyyli energiajuomien ja ruskaruuan voimalla. Ja että laneissa on lisäksi paljon sellaisia sisäpiirin meemijuttuja, tai joku 2 kilon siika tai joku. Ja toki lanit on sitten jokaiselle vähän sellainen erilainen kokemus. Ja siihen vaikuttaa esimerkiksi paljon se, että miten inessä siellä lanikulttuurissa ja pelikulttuurissa on, ja että onko laneilla kaverien kanssa, ja ylipäätään miten sä lanien järjestelyt pelaa, ja miten onnistuu pitää itsensä virkeänä ja nesteytettynä ja ravinnossa. Yksi suurin sellainen kysymysmerkki on, onko jonne ja lanikulttuuri antoisaa kaikille ihmisille? Vai onko se vaan antoisaa ihmisille, jotka on valkoisia cis-heteromiehiä, jotka tämän vuoksi saa olla turvassa peliyhteisöjen vähemmistövihalta? Et kuitenkin pelimaailmassa vallitsee paljon vihaa eri vähemmistöjä kohtaan ja siellä peleissä on paljon toksisuutta ja ihmiset myös purkaa omaa turhautuneisuuttaan muihin. Ja sen takia kuumottelee, että mitä jos lanikansa kuuluu näihin vähemmistöjä syrjiviin ja toksista turhautumistaan purkaviin ihmisiin. Ja sit huolettaa se, että puututaanko tähän vähemmistövihaan tarpeeksi. Ja toki myös on otettava huomioon se, että monille vähemmistöön kuuluville ihmisille pelimaailma ja myös lanimaailma voi olla pakopaikka sellaiselta pahalta ja vihaiselta maailmalta. Ja että se on sellainen omanlainen kuplansa ja siihen vaikuttaa, että minkälaisen omanlaisen lanikuplan tekee itselleen. Tokihan on myös huomioitava se, että lanikansaa ei voi yleistää vain yhdeksi homogeeniseksi massaksi, jossa kaikki olisi samanlaisia. Ja että tämän takia lanittajat ja jonnet on jokainen erilaisia ja jokainen on yksilöitä. Ja se tekee tästä ihmisjoukosta just mielenkiintoisen. Siinä on niin paljon ihmisiä, jotka vaikuttaa siihen joukkoon ja sen käyttäytymiseen ja ilmenemiseen. Mutta joukko ei ole vain osiensa summa, vaan siihen rakentuu paljon uutta näiden jäsenten ominaisuuksien ansiosta. Ja sitä myöten jokainen ihminen antaa assuille jotain ja assut antaa jokaiselle jotain ja koko assukokemus rakentuu tämän päälle. Kuitenkin lanikulttuurissa on jotenkin upeaa tälleen ulkopuolisen näkökulmasta, että siitä huokuu sellainen lämpö ja lempöys omiin kohtaan, kuin se olisi suuri perhe. Et siellä on se porukka, joka tuntee toisensa ja on pyörännyt samoissa laneissa aina, niin pakostihan siellä alkaa tulla sellaista välittämistä ja yhteenkuuluvuuden tunnetta ja tällaista.
mä haluaisin itsekin kuulua tällaiseen porukkaan, koska vaikka Laneista ja Jonneista ja kaikesta tulee sellainen pelottavan etkyn ylilauta-Jonnen mielikuva, on kuitenkin Lanikansassa paljon ihmisiä, jotka aidosti välittää muista ihmisistä, ja niin kuin, mä haluaisin olla osa sitä. Ja mä haluaisin päästä Assylle Laneelle oman koneeni kanssa ja päästä elämään sitä Jonne-elämää edes yhden kerran. Vielä jonakin päivänä mä saan aikaiseksi ostaa konepaikkalipun ja ottaa koneen kainaloon ja lähteä Assyille Jonneelle ja sitten elää Assyt ESN turvin ja tälleen. Lanit ja varsinkin Assyt on sellainen erikoinen kokemus, joka vetää ihmisiä puoleensa kerta toisensa jälkeen, ja kyllähän sitä jotain kertoo, että ihmiset niinku haluaa Laneelle koko ajan ja että ihmiset muistelee ja nostalgisoi sitä, että niinku Assyt on vuoden huipennus ja sitä odotetaan koko vuoden. Ja siitä on niinku syntynyt tälleen ulkopuolisen näkökulmasta tunne, että se on jotakin niinku sellaista upeata ja ihmeellistä. Tokihan tämä voi olla sellainen romantisoitu kokemus ja nostalgia, jolloin aika kultaa muistot ja saattaa unohtua ne paskat kokemukset ja fiilikset. Mutta varsinkin näin tälleen herkkänä ihmisenä, jolle liiataistiersykkeet on ihan liikaa, ja jolle on tärkeää sellaiset omat rutiinit ja se, että mä voin vetäytyä ihan rauhassa johonkin omaa hiljaiseen nurkkaan aikaa ajoin, niin Lanit voi olla sellainen liian paha kokemus. Varsinkin jos on just siinä konepaikkaan keskellä jotain riviä ja siellä on, en mä tiedä, 300 Jonnea ympärillä huutamassa siikaa ja vetämässä jotain omaa yleistä häröilyä, niin se voi olla sellainen niin kuin paha kokemus. Mutta jos mä saisin olla silleen sivussa niin, että niin kuin mun konepaikka olisi sellainen spotti, missä mä pystyn olemaan, niin se olisi mielenkiintoista. Mutta mä haluaisin tälleen aistiärsykkeiden niin kuin huolesta ja sellaisesta yleisestä stressaamisesta huolimatta kuitenkin joskus koota sellaisen hyvän porukan ja mennä Assylle ihan Jonnena. Olla siellä Jonnena Jonnejen joukossa ja ottaa oman koneen mukaan ja pelata siellä Paladissia silleen koko Assyrien ajan ja elää ES:llä ja en mä tiedä, roiskeläpällä ja Hesellä. Ja joku asia kuitenkin saa ihmisiä Laneille jo kerta toisensa jälkeen ja Assyille kerta toisensa jälkeen ja järjestämään Assyja kerta toisensa jälkeen ja näin tälleen ensikertalaisena ja aloittelevana Jonnena Assyt ja Lanit ylipäätään houkuttelee puoleensa. Mut millainen merkitys Laneilla on siulle? Et mikä saa sinut Laneille kerta toisessa jälkeen? Mikä siellä on ihan sellaista huippua, mahtavaa, ihan best juttua, mikä saa sun Jonnen sielun värjämään ja olemaan iloinen ja onnellinen? Joo, kiitos kun katsoit tän höpöttelyvideon ja muistetaan tykätä videosta ja tilata kanavan, jos sä niin haluat tehdä. Ja nyt vaan pitäkää ittenne hengissä ja muistakaa Jonneilla ja ostakaa ES ja se olisi sitten ensi kertaa. Hyvää päivää ja hyvää yötä ja hyvää huomenta ja joo, morjesta!